taas terve! Olen täällä Sisun kanssa taas tekemässä haastetta. Aiemme tehdä jonkunlaisen, en tiedä onko tämä smoothie, koska en ole koskaan kattonut. Siis makeutusaineista mehua. Emme laita vettä, vaan veden tilalle tämmöstä litkua. Lemon. Something lemon. Joo, anteeksi jos mä puhun englantia paljon tai jotain pelleilen englannilla. Koska mä oon vähän nyt huonolla tuulella englannin tunnilta, mutta ihan sama. Niin, aloitetaan tästä. Kattokaa, kun se tippuu. Hiukset tennää. Wow. Awesome. Joo, moikka, laitetaan stopille, laitamme lisää aineita. Moi! Emme ottanut paljon mitään muuta kuin vettä. Ottakaa laita korkin. Niin, laitettiin vettä, vaikka mä sanoin, että ei vettä. Eikö se näytäkin pahalle? This is not cool anymore because this is so exciting poop. No niin, aloitetaan. Juoda sit kokonaan. Ei oo hyvä. Joo. Tuntuu kurkus. Nyt tulee ihan kuivaks. Mä en pysty juomaan tätä. Juoru on paha. Kattokaa, Sisulla on vielä tilkka, juo se. Sä saat parempaa mainetta. Ja sit tulee kauheat kylmäväreet. Semmonen oli eka haaste. Pian nähdään taas jauhohaasteen parissa. Moi! Moi! Täällä jatketaan jauhohaaste. Jauhoa täynnä vielä. Just kaupassa käytiin. Joo, käytiin kaupassa äsken. Joo. Niin. Otetaan tästä jauhoa. This is, don't I say it? Poop again. Everything is poop. Take this. And I take, and you take everything. We eat this. We eat this. Anteeksi, mä keksin joku ihmeen laulun nyt tässä. Noin, jauhoa. Toivottavasti on parempaa kuin kaneli, vaihdetaan paikkaa. 1, 2, 3, nyt. Stopille. Anteeksi. Moi. Tää tapahtui pieni
Hupsahdus, kattokaa. Look that! Kahvi. Jos te näitte mä vielä. Wii. No ihan hirveästi. Kuitenkin. Joo, toi ei löytänyt pyyhettä isoa. No kuitenkin, moikka! Joo, semmonen oli tämmönen päivä. Kiitos kun katsoitte. Ja moikka!